Ja näin takasuoran alussa lähtee Pilli kieltää. Naiset tulevat 500 metriä. Ja näin naiset matkaan. Heini Ikonen juoksi tuolla Lahdessa viikko sitten 600 metriä hienosti 1.33.43. Ja todella Murberinen Taskinen 800 metriä 2.19.97. Ja muiden kunto on vielä hieman piilossa. No Enni Katajalakso juoksi myös 800 metriä 2.18.76 tällä viikolla. Pysyvät 50 SKV kylään, joita laittaa ihan sitten Raude Koivisto. Tämä kunnistui sitten kipariksi. Ja sitten Raude jättää tämän päivän polkki kuivuskoinnin paraan. Kuivuskoinnin kirjokselle. Ja voi kajata Raiden viikoulusta. Ja näin JK:n kaksikko lähtee juoksua vauhdittamaan Ikonen. Virtanen kaksikko ja siinä sitten Murtorinne Taskinen Kuopion reippaasta on myös mukana ja katsotaan tuolta 400 metrin väliaikaa, mihinkä siellä mennään. Ja se on noin 1:15 eli mennään noin 4:40 vauhtia. Eli on hyvää vauhtia, kun se tästä varmasti sitten pikkuhiljaa alkaa kiristymään. Virtanen siirtyy takasuoralla vetämään Ikonen toisena. Ja sitten jatketaan kannatusta Roosa Maiselle. Viides kierros. Jätetys katsotaan on 7. Tänä päivänä täällä. Kirja tasainen. Ja näin Virtasen johdolla tullaan etusuoralle. Ikonen siinä aivan vierellä Jäännekosken urheilijoiden Sakku Rautiainen tällä hetkellä kolmantena. Ja näin Ikonen siirtyy jälleen kärkeen, tässä mennään vähän vuoroverolle. Kaksi kierrosta matkaa maali. Viimeisen kertaan laittaa Johanna Kivenen, joka on 13.10. Ja 800 metriä tulee täyteen 2.33. Mennään siellä 4.45 hieman päälle olevaa vauhtia, mutta kyllä se tästä kun kohta alkaa sitten se viimeinen 500 metriä tuolla maalisuoran alussa, niin uskoisin, että alkaa vauhtia tulemaan, että mennään sinne 4.40 tuntumaan. Ja näin Ikonen siellä hieman vauhtia lisää, koska Ikonen ja Virtanen vähän erottuvat tästä. Ja näin 1000 metriä tulee siellä täyteen. 3:11 noin ja kohta kello kilkattaa viimeiselle kierrokselle. Ikonen virtaa Virtanen kärki kaksikkona. Murtorinne Taskinen nousee siihen kolmanneksi. Rautiainen vielä yli mukana kärki taistelussa. Ja 3:29 on kello ja kulunut, eli sillä mennään yhden 10 kierroksella sinne 4:40 tuntumaan. Näin vauhti kärjessä kiristyy, Ikonen vetää, Virtanen seuraa. Ja näin siellä Virtanen lähestulkoon tulee rinnalle ja käy näyttäytymässä, että mukana ollaan ja kohta lähdetään sitten raivoisaan 200 metrin loppukiriin. Virtanen sieltä pyrkii ulkokautta ohi, mutta Ikonen ei anna yhtään periksi, mutta nyt lähtee Virtasen loikka. Katsotaan, kantaako se loppuun asti. Näin Alisa Virtanen sieltä yleisön kovasti kannustaessa tulee. Hyvällä loppukirillä. Näin Alisa hienolla loppukirillä katsotaan ja odota yli, että tulee sieltä ketään. Ja todella hyvään aikaan päästään. Kiitos hyvällä harjalla 4.739.
Mykärinen Takkinen, kolmanneksi Raukiainen, 4. Itään alun jälkeen kiihtyvällä paulilla hienoa aikaan. Hyvässä kunnossa on aine.